Tervetuloa. Kiitos. Kello kilkattaa, niin. Sanokaa te päämaisterit siellä, että koska aloitetaanko nytte? Nyt aloitetaan. Okei. Okay. Päämaisterit, kun tämä runopolku on kirjan ystävien järjestämä ja nähtävästi te olette lähdössä, ainakin monet on lähdössä sitä kiertämään. Mutta nyt ensin puoli tuntia mä kerron hiukan tästä Ronttismäestä ja kerron tämän Ronttismäki-kirjan perusteella. Ja olen poiminut sieltä tämmöisiä niin sanottuja tämmöisiä runollisia aiheita, että ei mennäkään sitten ihan, että nyt sitä, tätä ja tuota, vaan että mikä on meidän korvillemme runoa. Ja sitähän on koko elämä täällä, kaikki ihmisten ahkeruus. He asuivat täällä ja tekivät vaikka mitä. Ja semmoinen ilmiömäinen huolenpito toisistansa. Että jos otetaan esimerkiksi, äiti ja isä kävivät tehtaassa työssä, oli lapsia oli kotona, isommat hoitivat, taikka naapurista myöskin sai ruokaa ruoka-aikana. Eli tämmöistä yhteistä huolenpitoa. En tiedä, kuinka moni teistä on nähnyt tässä Forssan kirkonlietällä, oli tämä Sannin runo. Ja Forssan kirkosta ihan vaan sellainen tieto, että siellä pidettiin vihkiäisjuhla 15.9.1918, että 100-vuotisjuhlia odotamme. Meidän kirkkomme, kastekirkko, rippikirkko, vihkikirkko, koulukirkko, joulukirkko. Kirkko rakennettiin hyvin tämmöiselle pahamaineiselle paikalle Stolmanin kalliolle, jossa oli paljon ollut häiriötä. Ja kirkon valmistumisen jälkeen tähän vanhemmat ihmiset muistelivat ja kirjoista olen tutkinut, että oli kirjoittanut, tämä on kyllä tuon Esko Aaltosen kirjasta. Stolmanin mäellä oli huono maine. Ihmisiä oli ankarilla kuulutuksilla kiellettävä tuomasta elukoitaan syömään kirkon ja pappilan nurkille. Poikanöösien rajuja leikkejä ja ilkivaltaa piti myös valvoa. Ja sitten tämä viimeinen. Jumalan palveluksen aikaan suntion piti vahtia, etteivät kulkukoirat juokse kirkkoon. Mutta nykyään sitä ei enää tapahdu. No sitten, olemme tässä nyt Ronttismäen pihapiirissä ja tämän tilaisuuden alussa juuri puhuttiin. Täällä rouvat mainitsivat, että hienoa, että on tällaisia säilytetty, että voimme tutustua entisajan oloihin ja elämään ja asumisiin. En rupea tästä sen verran enempää esitelmöimään. Tässä takanani on Sirenin talo. Tuota toista taloa sanotaan Färmin talo. Ja sitten mäen päällä on Järvisen talo. Ja täällä Järvisen talossa on edelleen Aleksandra Sidonian ompelukone, jolla hän ompeli niin sanottuja morontossuja, eli moskisuikaleista tehtyjä tuohivirsun tapaisia tossuja, joiden tekoa on nyt hiljakkoin elvytetty täällä.
tässä takanani olevassa talossa, siinä on keittiö ja huone, ja siinä asui varmastikin iso perhe. Yöksi patjat yritettiin lattioille, eikä sitten sen jälkeen siellä enää paljon mahtunut liikkumaankaan. Eräs tarina kertoi, että oli niin pitkä isäntä talossa, ettei saanut porstuan ovea kiinni, kun jalat meni porstuan puolelle yöllä. Mutta, ja sitten tässä päädyssä oli tehtaan tytön asunto. Ja muutama vuosi sitten teimme näytelmän, johon oli tehty tällainen katkelma, jonka teille nyt luen. Naapurin Karoliina nuori tyttö oli päässyt tehtaaseen töihin, mutta tehtaassa oli jo kauemmin ollut tällainen Miina, vanha piika, joka kertoi Karoliinalle näin. Voi Karoliina, on se hyvä, että pääsit fabriikkiin töihin, kun olet tuollainen näppärä tyttö. Siitä on niin iso apu perheelle. Mä voin puhua mestarille, kun se on niin hyvä, että minunkin sinne otti, kun olin 10 vuotta. Nyt olenkin ihan 25 vuotta. Ja ensi vuonna pääsen kutojan oppiin. Ensin olin niisejä puhdistamassa ja välillä veistikoneella. Nyt olen pölykoppeja puhdistamassa. Sinne meni 10-vuotiaana. Toiset laittoi kassiinsa kassihyllylle ja minä laitoin sinne nukkeni. Eli jotkut sanoivat, että Karoliinan olisi ollut hyvä päästä luojan apulaiseksi, mutta joku taas tykkäsi, että päihteen parantajana oli mukava. No sitten, katsotaanpas tuonne naapuriin, ja vaikka me emme näe työn talon läpi, niin siellä on sitten tämä niin sanottu Snellströmin kiintiö, tai kiinteistö, entisen Kuusepän Vienovirran, Kuusepän verstas. Vienovirran pinttikamarissa asui teillekin kaikille varmasti tuttu taiteilija Kalle Aaltonen, legenda jo eräessään, mutta hän asui todella karusti. Hän nukkui lattialla heinäkasan päällä, hänellä oli 2 puupölliä istuimina, hän ei siivonut eikä nuohonnut koskaan, mutta kerrotaan, että hän jakoi eväänsä ja syömisensä luontokappaleiden kanssa. Vienovirta itse oli valtavan eläinrakas ja hän on ihan runon arvoinen. Nyt täällä rupeaa satamaan. Hänellä oli monta ajokoiraa, joiden kanssa hän kävi metsällä ilman asetta. Orivarsan hän osti Forssan kartanosta. Varsa oli niin kiltti, ja se sai juoksennella vapaana, kuten koiratkin. Mustialasta hän osti Teishie-lehmän Otson, Lappan ja Onnin, jotka myytiin Wixbergin kartanoon Haayrodun kantaeläimiksi. Eli hänkin on runon arvoinen. No sitten otetaan tämä ominaisuus, tämä ahkeruus. Täällä mäessä asuivat tehtaalaiset, suutarit, räätälit, kauppiaat, leipurit ja monet muut. Ja jos ei tehty isoja asioita, tehtiin pieniä. Kalle Matson valmisti kaikkien forssalaisten lipeäkalat. Iida Yrjölä oli ensimmäinen, joka keksi pullottaa kermaa. Tilta Kujanpään
Pihkalaastari oli maan kuulua, sitä haettiin maan ääristä. Ja Iida Marttiin, paitsi että hän omisti leipomon, hän valmisti myös mekkuja. Forssassa on aina ollut tapana nimittää, antaa ihmisille liikanimiä. Oli reipas pusta ja rikas värmi ja kaunis värmi ja mitä kaikkia. Varmaan sinä tiedät parhaiten. Mutta taloilla oli myös nimiä. Täältä löytyy Sepän hovi, Kellopytinki, Maaherran talo. Leskien pytinki, sanoinko mä sen jo? Ja tähän kirjaan on kirjoitettu rakkaita muistoja asumisesta. Ja luen täältä Iida-Maria Saarisen kertomuksen omasta kotipihastansa. Ja Iida-Maria Saarinen, joka aloitti muuten kirjailijan uransa vasta 70-vuotiaana, niin mekin ehdimme hyvin vielä. Tai en minä tiedä, ehdinkö minä, mutta te ehditte. Ja hän kirjoitti näin. Kotipiha tuntui äärettömältä siinä ensiaskeleita taaperellessani. Olihan se ja pirttimme koko maailma. Ja kaunis se on muistoissa vieläkin, saati silloin, vertailukohteiden vielä puuttuessa. Kukkivia pensaita, sireeniä, pursua ja ruusua oli riveissä ja yksittäin. Oli 4 omenapuuta, 2-3 viinimaria ja tikkelperi pensasta. Oli perunamaa, josta saatiin suven lopulla uusia perunoita ja makeita meheviä nauriita. Voi kuinka rikkaita aina syksyn korvilla. Mitä? Että siirryttäis sinne. Mennään sinne pois sateesta. Mä jatkan vielä sinut vähän. Mennäänkö me tonne taloon? Mennäänkö tonne? Kyllä me ei sinne mahduttaa. Ja tää ei kauheesti kauan kestä, niin jaksaa vähän seistä. No, kun runollisuudesta puhutaan, niin ajatellaan aina niitä sireenejä ja ruusupuskia ja sitä kaunista kesää, auringonpaistetta ja kaikkea hyvää. Mutta on myös sellaista runollisuutta, tällaista vähän toisenlaista, eli silloin kun elämä ei aina ollut ruusuilla tanssimista, ei täällä niin kuin ei muuallakaan. Historian kirjoissa sanotaan, että mäki oli maineeltaan hyvin levoton, että Forssan pahamaineisimpia alueita olivat Kuusto ja Ronttismäki. Ja sanotaan, että juotiin paljon viinaa ja sitä trokattiin ja oli tappeluita ja muuta kaikkea, mikä elämään kuuluu. Ja siitäkö sitten johtuu, että poliiseja asui täällä mäessä useita? Minä en tiedä, miksi heitä oli täällä niin paljon, annettiinko heille jotain etua sitten, kun he ostivat talojansa tai tekivät. Täällä olivat muun muassa poliisit Helsteen, Leponiemi, Tuomola, Mäki, Ranta, Pöyry, Kara, Suonpää, Suontausta, Lahtinen ja Laiho. Lahtista sanottiin lempinimellä Puulossi. Ja se, mikä oli merkillistä, oli tietenkin se, että useissa poliisien kodeissa oli myöskin tyrmä, eli oli huone vankeja varten.
Ja heitä ei pidetty siellä kauankaan, mutta on se mulla on se käsitys, että kun heitä tuotiin esimerkiksi Turusta Hämeenlinnaan tai päinvastoin, niin mehän sijaitsemme tässä Härkätien varrella, niin täällä majoitettiin. Ja täältä kirjasta löytyy sitten se, mitä Helsteinin talossa esimerkiksi nykyinen omistaja löysi seinäpaperin alta, miten yksi naisvanki oli kirjoittanut jotain tähän tyyliin, että täällä sitä nyt ollaan ja kohta viedään mua tonne Hämeenlinnaan, mutta niin tarvitsee vaan mennä. mutta poliisit ja muut. Ja sitten mä oon kirjoittanut tähän lunttiin, että ja musiikki soi. Kaikissa elämänvaiheissa täällä soi musiikki. Vaikka täällä harrastettiin urheilua, kirjoittamista, tietenkin työtä, kaupankäyntiä ja muita huveja, niin musiikki soi. Ja musiikantteja oli pilvin pimein. Mutta vielä tuohon järjestyksen pitoon. Niin vuosina 1950-52 siirrettiin tuolta keskustasta Forssan poliisilaitos tähän Kallionmäkeen. Ja siinä se sitten toimi muutamia kymmeniä vuosia, kunnes nyt se on sitten tehty asunto-osakkeiksi. Poliisitalossa ovat enää putkat siellä alhaalla ja ne on nyt sitten eri käytössä, mutta hyvä, että on säilytetty. Meillä on nyt kesä, keskikesä, mutta voitte olla varmoja, että joulukin tulee. Ja kun kokosin tietoja tästä kirjasta joulunvalmisteluista täällä Ronttismäessä, niin täällä toimittiin ihan samalla tavoin kuin muuallakin. Siivottiin, valmisteltiin jouluruokia, tehtiin omatekoisia joululahjoja. Ikkunaverhot tärkättiin, ikkunalle asetettiin joulukaktus. Kuusen oksiin sidottiin narulla kynttilöitä ja kuusen latvaan laitettiin joko tähti tai kiiltokuva enkeli. Oksille pumpuli lunta, mahdollisesti omenoita ja ehkä paperiruusuja. No. Joulujen juhlayö. Kävelen iltamyöhään Kallionmäessä linjaa ylös ja toista alas. Maisema on kaunein mahdollinen. Puut ja pensaat ovat valkoiset huurteesta. Ohuet savujuovat kiemurtelevat piipuista ja valaistujen ikkunoiden takaa huokuu kodikas tunnelma. Jouluyö, juhlayö, päättynyt nyt on työ. Uusi vuosi on ovella. Tuokoon sen mukanaan meillekin uskoa, toivoa ja rakkautta. Ja mä toivotan teille erinomaisen hyvää runopolkua. Ja tässä oli pieni maku tai mauste siitä runollisuudesta tältä seudulta. Kiitoksia.
kirjoja saa edelleen ostaa ilmeisesti. Joo, ja mulla on tuolla nyt 4 kirjaa mukana, niin jos joku välttämättä haluaa, niin voin myydä. Ja enkä sitten se on ihan meidän yhdistyksen omaisuutta ja muuta. Tämä on 25 euroa maksaa. Niitä on vielä jäljellä semmoinen 250 suunnilleen. Niitä otettiin vain 1000 kappaleen painossa. Että sille. Ja tämä kirjan historia on se, heille, jotka eivät tähän tutustuneet, niin tämän synnyttämiseen meni aikaa 33 vuotta, että melkein yhtä paljon kuin se ikä ilman emo tai veden emo synnytti Väinämöisen. Mutta Lounaplussan projektirahoitus aikaansai sen, että pystyttiin maksamaan painokustannuksista noin 1/2 ja sitten ryhdyttiin toimeen. Ja tähän on kerätty sellaisia asioita, joita vanhat ihmiset, useimmat jo tuolla taivaassa muistelemassa, niin vanhat ihmiset kertoivat mulle silloin 30 vuotta sitten, kun pidettiin perinnepiiriä, niin niitä on koottu tänne. Siellä voi olla virheitä, mutta tämä ei olekaan mikään tietoteos, vaan tämä on tämmöinen muistelmateos.